Joo, se on Manchesteri. Q&A. What the fuck? Jos mä oon tässä, niin näytäis mä hyvältä. Sä näytät aina hyvältä. Niin, mä näytänkin. Noniin! Joo. Ootte sitten valmiita. Mä synnyin valmiina ja kuolen valmiina ja mun arkussa tulee ole ihminen sisällä. Siellä on ihminen sisällä! John Manchesteri, Q&A! Sop! Vol 2. Luvattiin teille kuvata vähän videon tynkää ja vastailla teidän fiksuihin ja vähemmän fiksuihin kysymyksiin. Ja nyt me ollaan siinä moodissa, että voitaisiin aloittaa taas. Ja taas täällä. Kyyjärvellä. Taas Kyyjärvellä. Viime vuonna me tehtiin tää Kyyjärvellä. Tänä vuonna me tehdään tää Kyyjärvellä. Ensi vuonna todennäköisesti tehdään tää Kyyjärvellä. Kiitos. Kiitos. Ruovesi. Siellä oltiin Noita Rockissa. Tästä ei olla aikaisemmin oltu Ruovedella. Noita Rock oli ihan saatana jees. Oli kyllä tosi positiivinen. Vaikka noitia ei näkynyt. Noitia ei näkynyt. No, lavalla oli 3 trullia. Mutta oli kyllä helvetin hieno keikka. Tykkäsin meiningistä. Ei mitään, se oli. Se oli ihan siisti. Uudestaan vielä. Kyllä, toivokaa meitä sinne uudestaan. Varmasti tullut. Joo, mä tohon Kallen ympärileikkaukseen mä tuossa lahjoitin koko vittu viime vuoden tulot, mutta seksuaalisuuden ei riittänyt siihen, se oli sen verran ympärysmittaa. Sen verran pinta-alaa. Että meillä oli joskus aikanaan, silloin kun alettiin rakentaa lasten sairaalaa, järjestettiin kiertue sitä varten, että me lahjoitetaan ne kaikki siihen sairaalaa varten. Ja kaikki menikin hyvin tasan niin kauan, kun me oltiin lahjoittamassa niitä rahoja, niin me saatiin suora vastaus sieltä, että he eivät halua enää yksityisiltä henkilöiltä lahjoituksia. Pelkästään yrityksiltä. Niin, pelkästään yrityksiltä. Meidän rahat ei kelvannut. Joten me pistettiin sitten, me ostettiin uusia musalaitteita ja panostettiin sitten sillä tähän touhuun. Ja nyt me ollaan tässä tänään siitä. Eiköhän me jossain kohtaa vielä, koska siis se... Siis toi on tosi hieno idea, että sitten kun itsekin saa maksettua laskut näille rahoilla, niin katsotaan. Sitten kun me pärjätään, niin sitten me jeestaan muu. Niin. Kyllä joo, siis kyllä jossain vaiheessa varmasti pitää järjestää jotain hienoa, koska noi on tosi hienoja tilaisuuksia ja hyvän tarkoituksen ja rahat. Ne vois mennä niinku esimerkiksi johonkin pizzaan jossain camping-alueella vaikka. 12 euron pizzaan camping-alueella. Tai vaikka 14 euron pizzaan. Tai vaikka 14 euron pizzaan. Tai johonkin vitun öljyihin random keikkajärjestäjä tahon kanssa. Missipojan nesteet jäähdytin nesteet. Kallen kondomeihin. Niihin ei tarvitse. No ei, kun Kalle vetelee vaan paljaalla. Sponsori jo. Koska me alettiin tekemään musaa, Vainiksinkaan varmaan aika samoihin aikoihin, silloin 2003 jälkeen. 2003 tianoilla joskus. Sekä maanantaina. 15 vuotta. Tio! Noniin, se on hyvä. Mutta joo, todennäköisesti se on erittäin mahdollista. Joo, meitä saattaa nähdä matkalla töihin tai töistä kotiin välillä. Niin. Kavereitakin näkee sille, että no lähde keikkareissuun. No niin, siis joo, just siitä, se on just sitä. Mutta tää on tiiäksä elämää. Ja tää on pari viikon päästä tulossa himoksella saatana hienot kekkerit kavereiden kesken, että kerrankin pystyy oikeasti isolla kaveriporukalla olemaan ilman keikkaa. Isolla rahaa. Se mäkin mä veikkaan, että tulee aika monta live-lähetystä päiväkänteen ja peruspäiväkänteen. Joka paikkaa siellä, kun some laulaa sen verran lujaa, kun päästään porukalla. Savonlinna. Just puhuttiin Savonlinnastakin vielä äsken. No millaisia viimeksi ollaan oltu? Se on hyviä keikkoja. Ensimmäisen kerran vittu ikinä yksin lavalla, tai noin Kallen kanssa, en mä sille ollut yksin, mutta se, että yksin eteen, se oli järkyttävää, mutta se oli järkyttävän hienoa samalla. Koska seuraavan kerran, sitä en osaa sanoa vielä, siis me ollaan aina sanottu, me ollaan avoimia kaikelle, me tullaan, jos meitä pyydetään johonkin mestaan, jos joku buukkaa meidät, ihan varmaan tullaan. Ei meillä ole niin kuin ainoastaan, mistä se on kiinni, niin se on aikataulutuksesta, että saadaanko me mitään säännaurat. Joo, niin. Ehdottakaa meitä johonkin, mihin haluatte meidät Savonlinnaan keikalle, niin pyytäkää ottaa meihin yhteyttä. Tullaan aivan varmasti. Mä en niin kuin mun omista levyistä osaa sanoa yhtään, koska mä en niin kuin muista niitä. Mulla on omia levyjä on joku 25. Manchesterin levyistä paras. Maskialta ehkä eniten, koska se on kuitenkin niin kuin, se on uusin ja se on eniten sitä, mitä haluaa niin paljon, tehdä. Se on niin paljon hiottu just siihen suuntaan, mitä olen koko ajan haettu. Fiilistelen kaikkia levyjä silloin tällöin kuunnella keikkareissuilla just jotain vanhoja leviä läpi. Tulee just semmonen niinku fiilis, että ei vittu, että tää on hyvä biisi, että tää on oikeesti unohdettu se, biisi, että tää on ihan pitu. Ei oo kauankaan silloin, kun ajeltiin, että just soittelin vanhoja levybiisejä. Niin se, että niitä biisejä olemassaoloa itse välttämättä niinku edes muista sitä kuulla. Ei hitto, että mä haluan teet ihan sarjan kovia ralleja. Esimerkiksi tekin, niin jotka on lyöttäytynyt meitä kuuntelemaan.
myöhemmässä vaiheessa, niin kannattaa kunnolla ne vanhakin levyt läpi, koska siellä on oikeasti tosi hyvää matskua. Toi Maskin Alta nyt uusin on varmaan se, mikä nyt on paras. Paratiisi palaa oli helvetin kova kanssa. Joo, Paratiisi palaa mä olin kanssa, se oli ihan äärettömän kova levy. Mut sit samalla myöskin, jos palaa vähän taakse, että Kolminaatio oli vitun kova. Kolminaatio on taas ihan järkyttävä harppaus niin kuin ekasta levystä. Niin, liittyy niin paljon hyviä muistoja ja niin kuin tekemisestä ja kaikesta. Siellä on oma storinsa niin kuin siltä ajalta, kun sitä levyä kuitenkin on tehty aina se vähintään vuosi. Niin, montako keikkaa ollaan tässä tänä vuonna? Mä sanoisin, että varmaan ollaan tällä hetkellä 450 keikkaa tänä vuonna tehty. Ja vuotta on jo hyvin jäljellä, että kyllä tässä vielä on saamat vetää aika saakelin kova vuosi. Kuka meistä on vanhin? Minä ainakin henkisesti. Joo, kyllä mä oon vanhin ja viisain tästä porukasta. Niin mistä meidän bändin nimi nyt tuli? Jos nyt koitetaan jotenkin eri lailla kertoa tästä, niin alun perin me oltiin tosiaan Finspiraatio. Se oli ihan ensimmäinen nimi, mikä otettiin käyttöön. Sitten kevennettiin puolella. Painoa. Ylimääräinen paino pois, rapitsini lähtee. Koska Finspiraationa me ei tehty mitään. Me tehtiin yksi keikka. Yksi keikka tehtiin Finspiraationa, joo. Se oli keikka. Se oli Jessen ensimmäinen keikka. Mä muistan sen aina. Yksi versä koko keikalla. Mä olin ihan paskana siitä. Keikka loppui, niin sitten on, ei vittu tätä niin paljon lisää. Että mulla on edelleenkin, mulla on paljon helpompaa mennä sinne muutaman sadan ihmisen eteen heittämään keikkaa, kun niin. Esimerkiksi töissä käydä vieraalta ihmiseltä kysyy jotain ihan perusjuttua. Tästä mentiin nyt bändin nimestä tosi pitkälle. Tästä mentiin helvetin pitkälle. Niin ja Kalle tuli mukaan silloin. Tuli mukaan keikalla. 2011-2012. 2012. Joo. Pits. Joo. Tää on 2011 kun otettiin sinne lavalle vaihtamaan biisejä ensimmäisen kerran. Onko kadutta? No ei oikeestaan. Tää on hyvä vasta, ei oikeestaan. Lettukestit. En osaa tohonkaan vastata. Kaamos puhallukseen ei toivokaa mitä esiintyy, koska siellä on ollut aina ihan sikasisti kekkerit, ollaanko 2-3 kertaa vissiin joskus oltu siellä. Ja niin kuin me sanottiin aikaisemminkin, me tullaan mihin vaan. Kunhan saadaan järjestettyä. Niin. Palunassa. Me ollaan siellä. Karvian keikka oli hyvä, siellä oli se Portion Boys. Muistaakseni se oli se liikuntasali. Joo, se oli hyvä keikka. Siellä Lordesti ja Portion Boys oli siellä. Oli. Se oli hyvä keikka, mä tykkäsin. Joo, kyllä. Se oli ihan saakelin kova keikka kyllä. Leisimus. Hyvin järjestetty keikka, äänitosta kaikki oli mintissä, niin oli. Se on mukava heikki. Kaikilla on helppoa, kun homma niin, toimii. Me ollaan aina liekeissä. Hyvä keikka on hyvä keikka. Siellä oli hyvä keikka kyllä. Timo, tuu pois vessasta, seuraava kysymys. Valkee koskiin. Onko sitä montakin? Koski. Tumma, hiplas ja valkee koski. Niin, mitä? Koska me tullaan valkee koskiin. Ei täällä valkee koskeille olla ainakaan nytten niin kuin näillä näpysköillä. Valtikkaan käykää ja toivoo meitä. Me joskus oltiin yhteydessä sinne, mutta se on unohtunut, jäänyt ihan täysin. Menkää sanoa Valtikkaa, että nyt Manchesterin lauteet perille. Että nyt kuule, kaikki! Me tullaan kaikki. Tehdään yksi viikonloppu ja käydään kaikissa paikassa. Palunassa! Helvetin hyvä kysymys pitkään aikaan. Ja mitkä lahjat? Joululahjat. Joululahjat. Isoveli rupesi tekemään rappibiisejä ja sitten itsekin rupesi sanottelee. Freestylasin ihan tosi paljon. Siis se, että mä nauhoittelen kaikkia freestyle-juttuja ja mä en koskaan. Mä haluan kuulla joskus. Sitten rupesettiin vähän oikeasti vakavempia aiheita, mistä sitten kirjoitteli ja muuten. Mitäs pitää olla mun kysymykset on? Mihin tähtää sitten aloittaa sen? Otso. Mä en mä tiedä, mä en tähdänyt yhtään mihinkä muualle kuin vaan niin kuin tehdä vaan biisejä. Mä en itse asiassa edes tiedä, että missä kohtaa naksahti päässä sen verran, että mä julkaisin niitä. Tosi pitkään ystävä itse olen sitä mieltä, että mä haluan ruveta keikkailemaan. Sit se vaan muokkautui siinä, kun huomat, kuinka siistiä se on niin kuin se vuorovaikutus jengin kanssa keikoilla ja mitä nyt sitten tällä hetkellä. En mä tiedä vieläkään. En mä oottanut koskaan mitään sellaista kiintopistettä, että mitä sitä nyt niinku haluaa tästä jutusta tai muuta. Et niin kauan kun on siistiä tehdä, niin kauan tehdään. Ja tää on niin saakeli siistiä, että ei mulla ole niinku ikinä käynyt mielessä lopettaa niinku musiikin tekemistä tai muuta. Et mulla on aika pitkälle varmaan samat storit ja taustat. Mä en tiedä oikeastaan, mistä se edes lähti. Jo parodiat, ne elää edelleen, niistä se kaikki lähti alun perin. Mä tein parodiaversiota periaatteessa kaikista. Niin kun, mä vähän muuttelin sanoja ja sit mä sen testasin johonkin EJ-biittiin halpismikillä. Testasin heittää siihen ykkösellä kurkkiin meiningille. Joku junnut ei tuu koskaan tietää, että saakeli EJ-meiningi. Ei, se oli aitoa. EJ oli niinku the real shit. Pistäkää Googleen EJ ja katsokaa. Voin pistää tähän pienen klipin. Life täysillä, korvaa taivaana, helvetillä. Tähän uskoisi niinku mihinkään.
Mulla oli vaan se, että sit kun mä vaan kirjoitin ja kirjoitin, niin mä huomasin se, että mulla on oikeesti helvetisti sanottava. Mulla on helvetisti kaikki, mitä mä haluan kirjoittaa. Niin kun, ja mitä mä olin 17-18 silloin ja siihen ikään mennessä oli kerinyt tapahtua, näkee aika helvetisti. Tuntui niin kun, että vittu se tulva ei lopu ikinä. Että aina niin kun jotain, niin kun, että ai niin, että vois tostakin heittää jotain, tosta heittää jotain. Jokainen saatana viikonloppureissu, niin jokainen niistä oli kunnon adventure, vittu ihan sama missä sä olet. Aina, olisi joo voinut tehdä joka saatana viikonlopusta biisin. Niin kun, ja, eskaloituu että, elämän tavaksi, että se kaikki pitää purkaa se filterin läpi, että sä kirjoitat sen johonkin. Joo, ja siis se, että kun alun perinkin se oli hauskaa, että joskus monet ihmetteli, kun mä tein tätä biisiä jatkuvasti, mä tein että joka päivä varmaan uutta biisiä, niin ihmetteli, että miten sulla riittää noita, ja jokaisen tuli silloin hittiä. Nyt vasta on tullut niin kuin vuoden parin sisässä tullut semmoinen, se writer's blocki, että mulla oikeasti nyt alkaa olla, mä oon kirjoittanut kaiken. Sekin on auttanut ainakin mulla tossa noin, että jos vähän tyylisuuntaa muutettu ja haettu muuten, niin se inspiraatio niin tulee taas siitä, että se voi ilmaista eri tavalla niihin erilaisiin taustoihin ja erilaisia biisejä. Silloin en tähdännyt mihinkään, mä huomasin vaan, että mä nautin tästä ja näköjään jengikin nautti, jengi kuuntelee, niin miksi mä tekisin tätä näin. Et päivä kerrallaan, vuosi kerrallaan menty ja hyvin breikkaa edelleen, niin miksei tekisi. Meidän tapauksessa on vähän, olisi niin kuin esimerkiksi turha riski ottaa se, että me otettaisiin ulkopuolista tahoa sanoon, niin kuin, että miten pitäisi tehdä. Et se juttu on just se, että me pyöritetään just niin kuin me halutaan kaikkia asioita. Ja totta kai sekin mahdollisuus pidetään auki, jos semmoinen tulee, että löytyy joku semmoinen taho, joka on niin kuin tosi hyvin klikkaa joka oikeasti niin, joka uskoo siihen meidän juttuun yhtä niin, paljon kuin me itse uskotaan. Joka niin kuin klikkaa meidän ajatuksen kanssa yhteen, mutta se, että siksi meidän musa on muuttunutkin aika paljon niin kuin vuosien varrella, just sen takia, että niin kuin mielenkiinnot muuttuu ja kaikki tämmöistä. No, ja kasvaa niin se, ja ajatusmaailma niin, muuttuu. Niin se, että no, come on, 10 vuotta bändissä, niin siinä ihminen kasvaa aika paljon. Sitten tämän kautta me ollaan löydetty paljon uusia faneja taas ja uusia kuuntelijoita, jotka fiilisteleekin tätä, että hei, noilla on hyvä juttu käynnissä. Me tehdään vaan semmoista, mitä me tykätään tehdä yksinkertaisesti. Et ei meillä ole tavoitteita. Katsotaan, tehdään keikkaa, kun on mahdollisuus tehdä keikkaa ja jengi tulee keikoille ja jengi luukuttaa, niin julkaistaan. Sitten kun tämä rupeaa tuntumaan työltä, niin sitten lopetetaan. Niin. Mihin Kalle tähtäisi aloittaessaan itse hommat? Kaikki tapahtui niin, niin nopeasti. Ei ollut kyllä minkäänlaista aavistusta, että pärjäisikö siinä hommassa. Nyt en tässä ole vain vuosia jätkien kanssa painettu, niin kyllä siitä on oppinut tykkäämään. Että se on oma maailmansa silloin, kun on siellä DJ:nä. Ja se, että kun sekin sun niin kun, toimenkuvas ei ole vaan se, että sä oot DJ pelkästään, vaan sä oot osa bändiä ja sulla on niin paljon, mitä sä teet. Yhtä lailla kuin meilläkin artisteina, niin sullakin on se, että se tekeminen itsessään opettaa sua. Ja, niin, se, että siis, niin mä oon aina ollut siinä uskossa, että tekemällä parhaiten on niin, no, niin. Kaikista kokemuksista aina otetaan jotain mukaan. Mm. Se on niin iso rooli, että Skalle ei ole DJ, vaan Skalle on yksi meistä. Se ei ole se jees mies jeesaaja siellä, vaan se on kiinteä osa siitä kaikkea, että me saadaan koko paletti toimiin ylipäätään. Nimenomaan. Niin kuin laatikkona vai muussi. Riippuu missä reijässä. Se on pakko sanoa. Ihan pakko sanoa peruna, koska jos mä syön raan porkkana, niin mä kuolen. Joskus nuorempana Tuijalla on kuorittua niin paljon porkkanoita ja tullut syötyäkin niitä, että mä kuorin yhden päivän aikana varmaan 6 porkkana ja söin ne jo jossain 10 minuutissa. Mä sanon vaan sen, että haistaakaa paskaa koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Kyllä mä en ole noistanut perunaa, koska en mä syö niin hirveästi porkkanaa. Pitäis syödä, mutta en vaan syö. Kalle takaisin, kun me herttis yleisöön. Oudoin asia. Sitten en vaan tunnistanut enää sen jälkeen. What the fuck? Käsiraudat. Käsiraudat, pinkit käsiraudat. Kynä. Kynä. Se on silleen vittu. Mulla on taskussa kynä. Mitä mä teen sille? Niin, mä heitän tuota. Kyllä sitä välillä lentelee yhtä sun toista. Kun sitä jotain paperilappuja lentelee välillä. Niin no. Sitten Skallella on aina sitten 10 kimman puhelinnumerot taskussa. Niin se, että ne koko ajan huutaa, että heitä toi puuva, heitä toi käppi, heitä noi lasit. No se on kyllä ihan totta. Niin no joo. Nykyään se on muuttunut niin päin, että yleisö on hirveän vaativaa. Ne haluaa meitä vittu kaiken. Koitti repiä saakeli vyön sen keikan. Skapan maskit haluttais. Ja sitten lippikset ja lasit. Kaikki on aina. Lasit, kaikki tämmöinen. Staffi lentelee, mutta hei se ei ole väärin. Pitää homorokki. Meillä on sellainen 1000 keikan lista ja sitten Maukka käy sieltä läpi silleen. Ei, ei, ei. Kyyjärvi. Kyllä, kiitos.
meillä on niinku Jeesimessä kaksi ohjelmatoimistoa, Rockhopperi ja Mimin Talli, jotka myy keikkoja meille, mutta se, että me ne päätetään, otetaanko me ne vai ei, että ei niinku kukaan muu niitä päätä kuin me itse. Meillä on viimeinen sana asia. Meillä on viimeinen sana, niin jos meitä pyydetään johonkin, niin todennäköisesti sinne me sitten tullaan, jos vaan on aikataulussa tilaa ja paalunatsaa. Kyllä me välillä pidetään, että aika usein pyritään olla silleen, että keikan jälkeen jäädään johonkin siihen hengaileen, jos jengi huutelee, ne haluaa nimmareita, mutta me sanotaan silleen, että 5 minuuttia me puretaan meidän kamat. Hengähdetään ihan skidisti. Joo. Ja sitten me tullaan mestolle, että aina pyritään, jos on vaan mitenkään mahdollista, niin pyritään järjestämään, että ollaan mestolle, koska me tykätään siitä, että me ollaan aktiivisia. Ja nimenomaan, että ollaan myöskin sellaista ihan seurallista porukkaa, että me ei jää, niin kuin jäädä sinne päkkärin niin kuin ollaan turvaan siis teille, että me halutaan tutustua ihmisiin. Joo, kyllä, me ollaan mestolle, meille saa johon paskeen, me jotain paskaa ihan vitusti. No esimerkkinä tämän päivän keikka, että me ei jääty nyt sinne hengaileen, siis koska me halutaan kunnioittaa muita artisteja, jotka esiintyy meidän jälkeen. Että jos me ollaan viimeinen artisti, niin sitten me voidaan jäädä siihen kyllä porukankaan heittää yläfemmaa ja näin, mutta se, että kun siellä alkaa seuraavan artistin keikka, jos joku haluaa, niin voi tulla tietysti nykiin hihasta sitten sinne niin, alueen sivulla. Alueen ulkopuolelle, ettei siellä ole niin kuin silleen, että siellä on sun yleisö ja sitten siellä on nimmarin niin, jono. Niin, siis joo, kyllä, me pyritään siihen, että aina, jos joku haluaa vaan, niin varmasti annetaan nimmaria joku vaan ja jutella. Mulla on tullut 3 seuraajaa. Venaa. Ei vielä. Niin. Erittäin hyvä kysymys. Siis tosi vaikea kuvitella. Sen jälkeen kaikki on pyörinyt niinku sen ympärillä. Kaikki mitä sä teet niinku arkielämässäkin, niin kaikki pitää suunnitella oikeesti niinku ottaa huomioon musahomma. Niin. Mulla ei ole harmaita vitua hajua siitä, että mitä vähän olisin, jos mä en tekisi musiikki. Mitä mä tekisin? Ei mullakaan. Se tuli aika hyvään vaiheeseen, koska niinku nyt kun näkee noita vanhoja tuttuja, niin jengi on niinku kuollut narkkareita tai linnassa. Rupes sitten itse niinku löytää uusia kavereita musan kautta ja en mä tiedä, olisi voinut mennä niinku tosi alamäkeen, niin. Jos ei olisi ollut musa. En olisi ainakaan täällä. No, ei varmaan olisi täällä hyttystä syötävänä, saatana ehdoin tahdo. Ei, jos mä enää tekisin DJ-hommia, niin mä ehkä kuvittelisin, että olisin ehkä jo yrittänyt hiota niinku koomikon uraa. Tuo imitointi on niinku paras, niin on uskottava. On kallista kyllä voisi tulla saakeli joku, että vetäisi siis jotain. Mä oikeesti pystyisin kuvittelemaan. Pasila live luenta. Sulla on niin ilmiömäinen muisti ja mun mielestä se on semmonen mihinkä niinku sun pitäisi panostaa niinku joku matemaatikko tai joku missä justi pitää muistaa helvetisti lukuja tai jotain tyyliin. Niin. GPS-navigaattori. Niin, live GPS. Se istuu sun takapenkillä vaan siellä. Käynyt vaan tuonne noin. Se on toi kanto käynyt vasemmalla. Kallella on sentään joku vahvuus, mihin se pystyy satsaamaan. Meillä ei ole mitään. Meillä ei ole kyllä hirveästi mitään muuta. Joo, sitten kun joe avaa sen. Ja tähän kohtaan klippi kun tippauksenta. Se oli hieno reissu. Meillä on muuten esitelty taaskat Timo. Pizza Timo. Siinä. Meidän timppa Timo, joka lukee tällä hetkellä meidän kauniita kyssäreitä täältä omasta luurista. Timo auttaa meitä saamaan teille tämän hienon tuotoksen kasaan. Mut sama vastaus kuin mihinkä tahansa muuhun, ikävä kyllä. Meillä ei ole sinne mitään kiinnitystä vielä. Käykää toivoa meitä johonkin yökerhoon tai kulttuuritoimelle, nuorisotoimelle.